Minä olin niin rauhallinen. Oho, mitä? Vilikkuuko se? Niin, se varmaan vilikkunut sitä. Pikkunen. Eka kertaa vauvassa. Niin, eikä ole videoitu koskaan, niin tuota salamaa se on tottunut, ei pitää mitään. Kato, tuo toinen korvo. Videokamera vilikutus, meidän pitää panna korviin teippiä. Suvi sanoi, että se on niin ihana näköinen, kun on korva pystyssä. Meppä tuonne äitille. Tuppa tänne. Tuppalilla on täällä. No niin. Nyt te katoppa. Oota. Lilo. No niin. Ota. Oliko hyvä? Onko meillä yhteinen tossu? Tehdäänkö uudelleen? Tehdäänkö vielä? Vielä. Tehdään vielä. Istu. Ota. Hyvä tyttö. Sitten lopulta tuli uuniin. Rottakaverin kanssa tietenkin. Niin.